Seuraavaksi päästään tähän aiheeseen liittyen myös kuulemaan nuorten osallisuudesta ja osallisuuden kehityksestä. Mä toivottavasti tervetulleeksi Tommi Tossavaisen kansallisesta audiovisuaalista instituutista. Tervetuloa, Tommi. Kiitti. Jos Silja vähän jossitteli, niin mä jossittelen paljon enemmän. Tää on tämmönen pieni palopuhe, sanotaanko, asioista, joista mä oon huolissa, niin mä hirveän harvoin antautun huolipuheeseen, mutta nyt mä annan sille niin täyden vallan tässä yhteydessä. Ja mä oon jakanut tämän mun esityksen oikeastaan aikaan ennen internetiä ja internetin jälkeen, että katsotaan tässä vähän ensin menneisyyteen. Meillä tiedon lasten oikeus saada tietoa oli ennen internetiä pitkälle sitä, että istuttiin koulussa, kuunneltiin mitä opettaja sanoo ja sivistettiin itseä. Et se oli yksi tämmöinen iso tai se ensisijainen tiedon saamisen kanava, sen lisäksi tietysti keskusteltiin kavereiden kanssa. Sitten vähän vapaamuotoisemmin opiskelua tehtiin ehkä kirjastoissa, joissa sitten saatiin hakea niistä asioista tietoa, mitkä kiinnosti sitä omaa itseä. Ja nämä tietenkin muodot säilyy meillä jatkossakin, eikä tarvitse sitten välittää tämmöisistä ikärajakysymyksistä niin paljon. Nuorten sosiaalisuus oli pitkälti sitä, että oltiin esimerkiksi jo nuorisotaloilla, harrastejoukkueissa, turuilla ja toreilla ja vietettiin aikaa tälleen fyysisesti kasvokkain. Ja se on tietysti nyt myös siirtynyt paljon tuonne internetin puolelle. Jos mietitään sitä osallisuutta, niin tietysti esimerkiksi nuorisotoiminta ja muut tämmöiset harrastajoukkuet niin on sitä, mutta paljon myös tehtiin sitten sitä, että, tai itse asiassa ei niin paljon, mutta pienemmissä määrin nimenomaan sitä, että jos haluttiin vaikuttaa yhteiskunnallisesti, niin sitten mentiin johonkin nuorisojärjestöön tai poliittiseen puolueeseen tai vaikka partioon tai mikä nyt on se joku oma itseä kiinnostava ryhmä, missä haluttiin, että musta tulee tämmöinen täysvaltainen yhteiskunnan jäsen. Ja se, miten nuoret näkyi mediassa ennen internettiä, oli tosi tarkasti valvottu aikuisten toimesta. Et se, jos mietitään, että mitä oli niitä väyliä, esimerkiksi teillä, tuleeko mieleen jotain semmoisia, että mitkä oli niitä kanavia, millä te saitte äänenne laajan yleisön kuuluviin? Yleisön osastokirjoitukset. Mielipidekirjoitukset, joo. Ja niissäkin oli sitten, että toimituksessa päätettiin, että mitkä julkaistaan ja mitkä jätetään julkaisematta. Että ei ollut tämmöisiä suoria kanavia, niin kuin meillä tänä päivänä on. Ja sitten ne usein saattoi olla sitten aikuisten näköistä se, että miten siellä mediassa esiinnyttiin. Että jos mietitään tämmöisiä lasten näköisiä palveluita, niin meillä on esimerkiksi Kevätpörriäinen ja muut koulujen omat lehdet, mitä on toimitettu. Niin ollut yksi väylä siihen. Ja sitten jos mietitään laajempaa julkisuutta, koulujen lehdet tietenkin on yleensä ollut sitten omat vanhemmat tai lähipiiri, tai sitten ollaan kierretty siellä kotikylillä myymässä niitä muutaman markan hintaa. Mutta se laajanäkyvyys on niissäkin ollut vähän vähäisempää. Se, että on päässyt laajaan näkyvyyteen julkisuuteen, on edellyttänyt sitä, että on ollut hyvä jossain. Että se julkisuus on tullut sen oman osaamisen kautta aikaisemmin. Esimerkiksi Tenava-tähdet ja muut tämmöiset kilpailut, mitä on sitten esitetty valtamediassa, niin on ollut niitä lasten mahdollisuuksia päästä merkittävään rooliin yhteiskunnassa. Mutta nekin on ollut aikuisvetoisia ja siellä on aikuiset päättänyt, että ketkä pääsee jatkoon ja ketkä ei. Oikeastaan semmoisia ensimmäisiä tämmöisen lasten osallisuuden lisääjiä on nimenomaan ollut tämmöiset vapaamuotoisemmat foorumit, niin kuin esimerkiksi Ylen Teksti-TV. Oletteko lukenut koskaan sieltä esimerkiksi kirjeenvaihtoilmoituksia? Yes. Joo. Mäkin laitoin joskus 13-16-vuotiaana poikana sinne ilmoituksen ja sain kymmeniä viestejä ympäri Suomea ja se oli tosi, tai sitten niin kirjeitä ympäri Suomea osa aikuisilta miehiltä, että ne oli kyllä niin kuin jo siihen aikaan on ollut tätä niin kuin, toista puolta, mistä kuullaan myöhemmin lisää. Mut se on ollut tämmöinen yksi tapa ennen internettiä päästä sitten ehkä laajempaan julkisuuteen. Sitten tuli internet, oi että.
Ja tämä olikin semmoinen niin iso muutostekijä, että nyt sitten yritetään kovasti tunkea tätä henkeä takaisin pulloon, että kun ollaan annettu tämmöisiä upeita välineitä ja osallisuuden mahdollisuuksia, niin pitäähän niitä nyt rajata pois sitten osalta väestöstä. IRCit mahdollisti sen, että voi jutella uusien ihmisten kanssa, kymmenien tuntemattomien ihmisten kanssa, joista tuli sitten hyviä ystäviä. Ja sitten kun huomattiin, että voi vitsi, täällä on paljon väkeä, olisi kiva saada kasvot näille keskustelukumppaneille chateista ja meseistä, niin sitten meille tuli tämmöinen hieno palvelu kuin Galtsu, joka on vieläkin olemassa, ei yhtä isossa roolissa, mutta jossain vaiheessa olisi merkittävin nuoria yhdistävä palvelu. Mä juttelin eilen ton Matti Karin kanssa, pyysin lähtemään terveisiä, joka oli Galtsun alkuajoista miettimässä myös ikärajakysymyksiä, ja mä kysyin sitä, että miten Galtsu kun tuli, niin miten siellä nämä ikärajakysymykset huomioitiin. Ja alussa ei ollut oikeastaan mitään väliä sillä, koska se palvelu oli kohdennettu nimenomaan sitten tuonne IT-alan opiskelijoille ja nuorille nörteille. Niin, mutta siinä vaiheessa, kun palvelun käyttäjämäärät kasvu alkoi, tulee satoja tuhansia ihmisiä, niin piti miettiä myös tätä ikärajakysymystä. Ja se, miten se ratkaistiin siellä, oli tämmöinen lyhyt JavaScripti, johon piti syöttää oma henkilötunnus, mikä ei tallentunut mihinkään. Mutta mikä oli, varmisti sen, että se henkilötunnus oli oikein muotoinen, jotta pääsi sitten palvelua käyttämään. Mutta tietosuojavaltuutettu oli siitä sitä mieltä, että tämä ei ole semmoinen, millä nämä tarkistetaan. Ja ne otti sen pois käytöstä, koska ei ollut edellytystä siihen, että pitäisi palvoa. Ja se mitä ne huomasi oli, että ei siitä tullut mitään erityistä ongelmaa, että sinne nuoremmat käyttäjät tuli. Ne alkoi siinä tuossa kympin jälkeen kiinnostumaan IRC-galleriasta. Ja valtaosa käyttäjistä oli niitä nuoria aikuisia. Ja siinä vaiheessa ne tietysti sitten alkoi satsaa kovasti nuorisotyöhön ja siihen valvontaan. Mutta se väline ei ollut se, että tehtiin tiukka ikäraja, jolla tarkistettiin sitä, että minkä ikäinen kukakin on. Sitten tuli muut sosiaalisen median palvelut, ja mitkä toimisivat yhdysvaltalaisen lainsäädännön perusteella, että ikärajan piti olla se 13. Mikä tietysti jousti, koska ikärajan valehdeltiin, että päästiin käyttämään näitä palveluita. Et meillä ala-asteikäisistä jossain vaiheessa iso osa käytti 4-5-6 Facebookia, vaikka se ikäraja on siellä 13. Nyt jos se menee tosiaan tiukemmin valvottavaksi, pitää todentaa se, että se käyttäjä on oikeasti se, mitä se väittää, niin tullaan sitten erilaisten kysymysten äärelle. Meillä Suomessa ollaan oltu pitkään kiinnostuneita yksityisyydestä. Sitten joku 10 vuotta, kun me puhuttiin siitä, että ei saa puhua liian kovaan ääneen omaan puhelimeensa julkisissa kulkuneuvoissa, että se ei oikeastaan kuulu kellekään muulle, mistä mä oon kiinnostunut ja mitkä on mulle tärkeitä asioita. Mutta mitä sitten, jos haluaa jakaa sen itselle tärkeän asian muiden ihmisten kanssa? Ja esimerkiksi YouTube rakentuu sen ympärille. Et on nuoria ihmisiä, jotka on kiinnostuneita jostain asiasta, ja ne jakaa sitä muille ihmisille. YouTubessa tietysti ikäraja on 13 vuotta tälläkin hetkellä. Mutta sitten jos katsotaan näitä nykypäivän televisiotähtiä, että YouTubestakin esimerkiksi valtamediakanavat ammentaa tällä hetkellä juontajia ja esiintyjiä ja sisältöä, niin meillä on merkittävässä roolissa myös semmoset, jotka on aloittanut tämän oman uransa ennen sitä 13 vuoden ikärajaa. Pinkku Piesku, 185 670 tilaajaa eilen, mikä on semmoinen määrä, mikä ei olisi ollut mahdollista meidän tavoittaa meidän lapsuuden aikana. YouTube on tarjonnut nuorelle semmoisen yhteiskunnallisen osallisuuden välineen, jolla ne pystyy tällä hetkellä rakentamaan yhteiskuntaa eri lailla. Ne tekee siellä oman näköistä toimintaa itseä kiinnostavista aiheista, ja nyt me ollaan sitten myös tähän iskemässä likaiset kyntemme. Tuossa on Pinkun YouTube-kanavalta otettu pari tuommoista kuvakaappausta. Jos katsotte sitä sen liittymispäivää 2013, ja se on nyt 14, niin siellä ollaan 10-ikäisenä aloitettu tämä toiminta. Okei, tämä on hyvä esimerkki ollut siitä, että tämä on tehty yhdessä aikuisten kanssa. Siinä on ollut vanhemmat mukana, ja se on ollut tämä yksi palvelu, mihin ollaan vanhempien suostumuksella menty. Mutta mitä sitten, kun se alkaa tosiaan näyttää tältä? Tuossa on nyt esimerkiksi mulla tällä hetkellä puhelimessa asennettujen sovellusten lista. Et onko se 10 sovellusta, minkä jälkeen vanhempi alkaa kyllästyä siihen kysymykseen, niin kuin Silja kommentoi. 20, mun sovellushistoria on monta sataa. Meneekö se 100 kieppeillä sitten se, että nyt loppu ei enää yhtään uutta palvelua?
Vai onko se ratkaisu sitten joku esimerkiksi tämmöinen, mitä Google tarjoaa, Family Link, missä tota, luodaan lapselle oma tämmöinen oheistili ja sen jälkeen tulee aina ilmoitus, kun tulee joku uusi sovellus, että se on vain yksi napin painallus, että ok, voi asentaa tämän. Mutta tämä tarjoaa tietysti tämän yksityisyyden loukkaamisen mahdollisuuden, eli sitten siellä näkee tasan tarkkaan sen, että montako minuuttia on missäkin sovelluksessa. Ehkä jos pistää muutamia lisäsovelluksia, niin mitä viestejä on lähetelty, kenen kanssa on keskusteltu, eli vanhemmat saadaan, tai lapset saadaan tiukasti sit kontrolliin siihen saakka, että on tarpeeksi vanhoja. Ja mitä jos se lapsi onkin semmoisessa elämänpiirissä, että se haluaisi vaikka jutella ammattilaisten kanssa, esimerkiksi väkivallasta tai muusta kurjasta tilanteesta omassa kodissa, ja sitten se vanhempi huomaa, että aha, mikä sovellus tämä tämmöinen on, että tämä lähtee heti pois, jos se on sen vanhemmasta johtuvaa tämä, mitä sillä tehdään. Ja tämä ei tietysti rajoitu pelkästään sovelluksiin, että esimerkiksi älypuhelimet edellyttää sitä, että sinne rekisteröi tilin, että jo siinä tullaan siihen, että se, että sulla on älypuhelin, niin edellyttää sitä, että sä oot vanhemman suostumus tai sulla on vanhemman suostumus. Ja jos katsotaan sitä, että millä lapset sitä nettiä sitten käyttää, niin kyllä se on se älylaite, nimenomaan se älypuhelin, mikä on se yleisin väline siihen sosiaalisen median käyttöön tai yleensä tiedonhakuun. Mulla olisi teille yksityisyyttä loukkaava kysymys. Monellako teistä on luottokortti? Muutama nuori jättää nostamatta ja muutama muu henkilö. Tämä on tietysti yksi sellainen, mikä nyt on sitten, mitä olisi varmasti niin kuin yrityspuolelle hirveän helppo siihen tosiaan, että sitten Samla varmistaa sen, että tämä on mahdollinen kuluttaja meidän palvelussa. Mutta tässä jätetään sitten pienituloisia opiskelijoita, ihmisiä, joilla on luottohäiriöitä, Suomessakin on satoja tuhansia, niin näiden palveluiden ulkopuolelle. Onneksi meillä on jatkossakin kirjasto, joka tarjoaa sitten näitä tietoyhteiskunnan palveluita. Ja toivottavasti keksii sitten myös väylät siihen, että nuoret pääsee tietoon ja sosiaalisuuteen ja yhteiskunnalliseen osallisuuteen käsiksi, vaikka sitten saattaa tulla tilanne, että osa yhteiskunnasta rajataan pois lapset tai nuoret. Kiitos. Kiitos. Ajatuksia herättävästä tästä esityksestä. Tuleeko teille kysymyksiä tai kommentteja Tommin esitykseen liittyen? Minkälaisia ajatuksia tämä herätti? Nuorten osallisuuden kehitys. Leo. Tämä on hyvä, että otit esille tuon luottokortin merkityksen eriarvoistavan tekijän. Tämä on yksi asia, jossa on ollut keskustelussa ainakin meillä Suomessa, mutta me emme itse asiassa sitä kansainvälisesti niin paljon. Mutta sitten mä jäin miettimään sitä, kun sanoit, että onneksi meillä on kirjasto. Niin miten sä nyt niin yhdistät nämä kaksi asiaa? Meillä on kirjastoissa avoin pääsy esimerkiksi internettiin, mikä ei ole sit mahdollista, jos meillä on älypuhelimet lukittu siihen niin kuin vanhemman suostumukseen tai esimerkiksi taloudelliseen tilanteeseen. Se ei auta siihen appsiin siihen suostumuksen antamiseen. Ei, mutta sitten se onkin tämmöinen haaste, minkä mä heitän kirjastoille, että sinne tulee sitten tämmöisiä yleisiä käyttäjätilejä, joita saa käyttää esimerkiksi, niin kuin, että kirjasto on se, joka on se käyttäjä siellä sosiaalisen median palveluissa ja sitä voi hyödyttää tai jotain ratkaisuja tähän. Tavallaan, että pystyy käyttämään myös, vaikka ei olisi mahdollisuutta siihen hakemaan tietoa vaikka semmoisista arkaluontoisista aiheista, mistä ei halua tietoa vaan. Se on kiva, että sä nostit tuon lapsen yksityisyyden suojelmisen niissä tilanteissa esiin, joissa perheessä esimerkiksi on joku ongelma, josta lapsi haluaisi kertoa. Ja pystyt vanhempiensa kautta sitä asiaa hoitamaan. Ja aika usein sellaisessa perheessä, missä on joku vakavampi ongelma, niin sitten se dynamiikka on sellainen, että se perhe sulkeutuu ja pyrkii nimenomaan estämään kaikki yhteydet ikävästä asiasta ulkopuolelle. Arvostan, että nostit tämän esiin. Se on aika tärkeä näkökulma, kun puhutaan yksityisyydestä. Lapset pitäisi olla se kanava jotenkin päästä kertomaan sitten jotain kautta. Ja digitaalisuus on niin luontava osa lasten ja nuorten kommunikaatiota, että niitä kanavia estää syystä tai toisesta, niin lasten kannalta se on huono. Joo. Mutta tämä oli tämä huolipuhe. Kiitoksia.
Okei, seuraavaksi me päästään kuulemaan asiaa eri, vähän eri näkökulmasta, ehkä vähän ikävämmästä näkökulmasta. Pelastakaa lasten asiantuntija Nina Vaaranen-Valkonen, tervetuloa kertomaan meille tilannekatsaus lasten ja nuorten seksuaalisiin kuviin verkossa. Kaikille, eli Pelastakaa lapsista asiantuntija, terveydenhuollon ammattilainen, sosiaalipsykologia ja Viittä Vaille valmis lasten ja nuorten psykoterapeutti. No jos äsken oli huolipuhetta, niin nyt sitten pikkasen tällaista doomsdaytä. Eli tavallaan on tullut näyttämään meidän nettivihjepalvelun tilastoja, jotka on varsin ikäviä, mutta silti haluan niin kuin tässä heti alussa sanoa, että mä katson tätä niin kuin tietosuoja-asiaa kuitenkin hyvin samalla tavalla, ja me katsotaan hyvin samalla tavalla kuin Tommin puheessa, että vaikka me puhutaan nyt sitten niin kuin lasten seksuaalista hyväksikäytöstä, häirinnästä, kiristyksestä ja muusta, niin silti meidän niin kuin kantamme on niin kuin hyvin samanlainen kuin äskeisen puheenvuoron pitäjä. Ja tosiaan nettivihjeestä sen verran, että me tosiaan tehdään tätä nettivihjepalvelua yhteistyössä InHopen kanssa, joka on tällainen Internet Association of Hotlines, eli tehdään 45 maan kanssa. 52 eri hotlinea toimii ympäri maailmaa. Ja tavoitteena on edistää ja nopeuttaa lasten seksuaaliseen hyväksikäyttöön liittyvän kuvamateriaalin poistumista internetistä. Ja jollain lailla ehkä tässä koko ajan haluan reflektoida tähän tietosuojaan, eli jos tätäkin tehdään viranomaisten kanssa, sekä Europolin että Interpolin että poliisin, kansallisten poliisien kanssa, niin silti kuvien poistaminen on äärimmäisen vaikeaa, että jollain lailla tietosuojauudistus tuskin tulee tarjoamaan tähän mitään yhtä ratkaisua, nopeata ratkaisua. Ja sitten haluan vielä sanoa, että me ollaan tosiaan tämän vuoden alusta oltu uusi niin kuin Suomen ECPAT edustaja, joka tarkoittaa sitä, että ECPAT on erityisesti tähän niin kuin kaupalliseen lasten seksuaaliseen hyväksikäyttöön ja sen ennaltaehkäisemiseen toimiva laaja järjestö, ihan maailmanlaajuinen. Ja nettivihjepalvelusta niille, jotka eivät tiedä, ja kertauksena niille, jotka tietävät, niin tavallaan mikä on nettivihjepalvelu. Meille kuka tahansa kansalainen, joka epäilee kohdanneensa internetissä lapsiin liittyvää seksuaalista niin kuin epäasiallista toimintaa, tekstejä tai epäilee nähneensä jotain sellaista niin kuin seksuaalisuuteen liittyvää, joka loukkaa lapsen oikeuksia, niin voi lähettää meille vihjeen. Ja meillä nettivihjeissä on kolme koulutuksen käynyttä analysoijaa, jotka arvioivat vihjeen. Eli meidän kaikki analysoijat koulutetaan Interpolissa ja InHopeissa, ja myös saamme koulutusta Europolista. Ja sitten tosiaan kuvat luokitellaan ja arvioitu aineisto lähetetään sen maan hotlineen, missä tämä aineisto sijaitsee. Ja totta kai kaikesta laittomaksi arvioidusta aineistosta välitetään tieto KRP:lle. Sitten poliisi ja me tehdään melkein, ei nyt päivittäin, mutta viikoittain tosi tiivistä yhteistyötä KRP:n kanssa. Ja tavoitteena on tosiaan mahdollisimman nopea laittoman kuvamateriaalin poistuminen. Ja sitten jos se ei ole laiton, eli poliisi ei välttämättä reagoi siihen, niin me reagoidaan siihen toteuttamalla tätä lapsen oikeutta. Eli tavallaan jos me katsotaan, että se on epäsopiva tai lasta loukkaava kuva, niin me voidaan ottaa palveluntarjoajan yhteyttä, ja meillä on aika hyvin toiminut se, että aika nopeasti sitten on palveluntarjoaja poistussa. Mitä sitten viime vuonna tässä kuvamateriaalissa, mitä meille tulee, niin me saatiin tosiaan 1782 vihjettä, joka on vähemmän kuin niin kuin huomaatte 2015 vihjeistä, mutta tietyllä tavalla kuvamateriaali on raistu. Ja se vihjeiden määrän lasku ei välttämättä tarkoita sitä, että meille ei lähetettäisi paljon vihjeitä, vaan se tarkoittaa sitä, että myös internet-sivustot on hyvin niin kuin erilaisia. Ja sitten täytyy muistaa, että yksi vihje voi sisältää 10 tai 1, 10, 5, 20, 50, 100,
300-400, 1000-1500, 2000. Et siinä ei koskaan tiedä, kuinka paljon yksi kuva sisältää vihjeitä. Viime vuonna arvioitiin noin 60 000 kuva- tai videomateriaalia. Ja erityisesti tämä 21% on tällainen niin kuin lasta seksuaalisoiva ei-laiton aineisto, jota me myös niin kuin, otetaan sitä aina palveluntarjoajille yhteyttä. Ja tässä ehkä tuohon tietosuojaan reflektoiden, niin minkä ikäisistä lapsista meille kuvamateriaalia tulee, niin selkeästi niin kuin alle 13-vuotiaista. Eli tämä kyseessä ei ole minkään näköinen sellainen, osaltaan on myös niin kuin itse kuvattua materiaalia, mutta toisaalta ehkä siinä niin kuin puhutaan siitä, että mikä sille lapselle on riski, niin kyllä sille lapselle riski on sitten sellainen aikuinen, joka haluaa lapselle pahaa. Et siinä mielessä se ei ole niin kuin sen lapsen riski, etteikö hän osaisi toimia siellä internetissä, vaan mä näen sen kyllä niin, että kyllä tässä niin kuin aikuisen vastuulla on kaikki ne kuvat, mitä lapsista otetaan ja videot. Ja erityisenä, niin kuin huomaatte, tuossa on hyvin, hyvin pieniin lapsiin kohdistuvat seksuaalirikokset. Ja mitä näissä kuvissa sitten näkyy, niin valitettavan paljon niin kuin tässä ei ole kyse mistään muusta kuin graaveista seksuaalirikoksista. Ja tietyllä tavalla siinä taas niin kuin sitä vastuuta ei voi laittaa sille lapselle, että se lapsi olisi millään lailla toiminut siellä niin kuin liittyen esimerkiksi internettiin tai omien tietojen jakamiseen, niin se ei niin kuin reflektoi tähän meidän, minkälaisia vihjeitä me saadaan. Ja tässä ehkä erityisesti niin kuin haluan tähän niin kuin pysähtyä, että koska Pelastakaa Lapset tekee työtä erityisen haavoittuvassa asemassa olevien niin kuin lasten ja heidän niin kuin auttamiseksi, niin edellisiin puhujien verrattuna niin tämä eriarvoistuminen, että miten näitä niin kuin vanhemmat antaa ja esimerkiksi rekisteröityy palveluun, tarvitaanko luottokortteja. Itse olen istunut oikeudessa hyvin useasti ja kyllä se valitettavasti on nähtävissä, että erityisen haavoittuvassa asemassa olevat niin kuin lapset, jotka joutuu seksuaalirikosten kohteeksi tai seksuaalisen häirinnän tai muun, niin siinä on sellaista niin kuin sosioekonomista huono-osaisuuden kasautumista. Ja monesti oikeudessa on niin kuin, nyt kun jos reflektoidaan tähän päivään, tähän tietosuoja-asetukseen, niin ei ne vanhemmat, joiden kanssa mä oon tehnyt yhteistyötä, jossa olen istunut siellä oikeudessa, niin en tiedä, olisiko heillä edes kykyä niin kuin selvittää, että mitä tarvitaan, jotta hän saisi sellaisen kyvyn, että hän voisi antaa lapsellensa valmiuksia tai näitä lupia käyttää erilaisia. Esimerkiksi ei välttämättä ole internet. Toisekseen olen tehnyt maahanmuuttajanuorten kanssa töitä, joissa perheessä ei ole välttämättä edes tietokonetta, että kaikki toimii puhelimella, vanhemmilla ei ole sähköpostiosoitteita, ei myöskään nuorilla ole sähköpostiosoitteita, koska he ei tarvitse sitä, he käyttää sitä omaa puhelinnumeroa, on kaikkeen niin kuin viestintään. Ja kyky ymmärtää niin kuin sitä erilaisia ohjeistuksia suomeksi kirjoitettuna on myös niin kuin matala. Ja siinä mielessä totta kai on niin kuin hienoa, että tulee tämä niin kuin selkeys, yksinkertaisuus ja lapsella on niin kuin helpompi ymmärtää, mitä siellä internetissä, mihin hän antaa luvansa, että se on niin kuin hieno asia. Ja totta kai niin kuin se oikeus tulla unohdutuksi on todella niin kuin hieno asia, jolla lailla se on vaan hyvin vaikeaa, mä jollain lailla näkisin sen näin. Sitten ehkä kriittisesti niin ei ole hirveästi ollut tällaista niin kuin tutkimusta tai näyttöä näistä kaikista niin kuin päätöksien taustatekijöistä. Et jollain lailla täytyy olla tieteellistä tutkimusnäyttöä, että minkä takia me valitaan näitä ikärajoja, minkä takia me päätetään näitä. Ja sitä ihan selkeästi ei ole. Ja se on niin kuin sellainen, mikä meitä huolestuttaa Pelastakaa Lapset ry:ssä erittäin niin kuin paljon. Sitten jollain lailla niin kuin itse palaan aina maalaisjärkeen, ja kun työskentelen tällaisten niin kuin erityisen haavoittuvassa asemassa olevien nuorten parissa, on se, että jollain lailla tästä niin kuin tietosuoja-asetuksesta mulle henkilökohtaisesti kumpuaa se, että löytyy joku työkalu, jolla me suojataan lasta. Et ikään kuin joku pankkitunnus niin kuin tulee uudeksi lastensuojeluvälineeksi. Et se ei niin kuin pidä millään lailla paikkaansa. Et ei mitkään ikärajat, ei mitkään rekisteröinnit tai minkään näköiset
suojausmekanismit ilman sitä niin tietoa, ohjeistusta ja neuvoa suojella lasta. Ja tässä taas niin kuin jollain lailla se niin kuin meidän mielestä on kauhean jotenkin tämä tietosuoja-asetus tuo mulle henkilökohtaisesti mieleen sen, että se vaara on tuolla jossain ulkopuolella ja sieltä se tulee sille lapselle. Mutta se fakta on se, että se, niin kuin meidän tässä niin kuin meidän aiheen osalta se vaara on sen lapsen lähipiiri, ne omat vanhemmat, läheiset, koska suurin osa lasten niin kuin seksuaalista hyväksikäytöstä, niin prosentuaalisesti se tekijä on lapsen lähipiirissä. Ja myös ei pidä unohtaa se, että myös kaikki niin kuin, lasta seksuaalista hyväksikäyttävät eivät ole aikuisia, ne voi olla toisia nuoria. Et siinä mielessä jollain lailla tällainen, niin kuin, että uhka tulee ulkopuolelta ja nyt me suojaamme lasta siltä, että et vanhemmat asettaa ne rajat, niin se on ristiriidassa meidän tämän datan kanssa. Ja sitten jollain lailla, no tuosta mä niin kuin puhuinkin, että me voidaan katsoa tätä eri asiaa niin kuin, tai tätä asiaa niin monelta eri näkökulmalta, mutta jollain lailla niin kuin, mä haluaisin katsoa sitä siltä näkökulmalta, että meidän pitäisi palata niin kuin, tavallaan perusasioihin. Meidän pitäisi ohjeistaa vanhempia antamaan lapsille tietoa. Meidän pitäisi ohjeistaa vanhempia tukea lasta käyttämään, miten käytetään tietokonetta ja miten se lapsi voisi niin kuin paremmin saada sitä osaamista tietokoneen käyttöön. Ei millään tällaisilla niin kuin työkaluilla millä, tai jollain niin kuin luottokorttitunnuksilla ei kyllä niin kuin tosiaan voida ulkoistaa sitä lastensuojelua myöskään internetissä. Ja se, että mitä enemmän se lapsi saa ohjeistusta, neuvoa, tietoa ja tukea, keneltä aikuiselta sitten saa siihen niin kuin esimerkiksi omaan internetin käyttöönsä, sosiaalisen median, digitaalisen median, miksi sitä haluaa niin kuin määritellä, niin tietyllä tavalla sen enemmän se niin kuin lapsen pystyvyys ja sellainen voimaantuminen, että hei mä osaan. Ja sillä on tieteellisesti tutkitusti merkitys siihen, kuinka helposti se lapsi vaikka deletoi jotkut epäasialliset kommentit tai kuinka hän uskaltaa niin kuin toimia voimallisesti siellä, eli sitä pystyvyyden kokemusta tulisi lisätä. Että se on kyllä sellainen, että jollain lailla ehkä tämä hieman tässä omaa henkilökohtaistakin mielipidettä tuli, mutta ollaan niin kuin huolissaan tästä, että annetaan viestiä siitä, että jollain tällaisella uudella tietosuoja-asetuksella voitaisiin turvata lapsia. Et jotenkin haluaisin palata niihin, että kännykkäparkki, kännykät illaksi niin kuin pois lapsen huoneesta, koska tiedetään, että lapsi illalla, milloin se tavallaan se puhutaan, niin kuin esimerkiksi sosiaalipsykologisessa tutkimuksessa puhutaan, että itsesäätely on heikoimmillaan 6 illalla aamu 5-6 asti, jolloin tavallaan se, että se lapsi voi keksiä illalla, että no minäpä otan nyt itsestäni nappaan täällä sängyssä vaikka pari kuvaa ja lähetän kaverille ja niin kuin tämän tyyppisistä, että jotenkin näihin asioihin pitäisi kiinnittää huomiota, että nyt me kiinnitetään aika kaukaisiin asioihin. Elikkä kännykät pois yöksi lasten huoneesta ja se on niin kuin se, mitä mä erityisen niin kuin vahvasti painotan. Ja sitten kun puhutaan erityisen haavoittuvassa asemassa olevista lapsista ja työskentelemme esimerkiksi keskittymiskyvyn kanssa niin kuin lapsista, joilla on haasteita siinä, niin tavallaan heidän on hirveän vaikea niin kuin niitä impulsseja, omia impulsseja niin kuin kontrolloida, niin he on myös niin kuin sellaisessa asemassa, että vanhempien ohjaustuki ja neuvonta on kaikista tärkeintä. Näihin palopuheisiin minä päätän puheenvuoron. Kiitos. Jos yleisöllä herää kysyttävää Minalta, millaisia ajatuksia herää tähän teemaan liittyen? Kiitos. Mua kiinnostaisi tämän nettilinkkipalvelun kautta, että miten se tieto kulkeutuu sit niinku vaikka huoltajalle, että jos on joku kuva, joka on ilmoitettu jonkun toimesta, hei, mä luulen, että tämä on ehkä meille mielenkiintoinen, niin onko se palveluntarjoaja ilmoittaa, että tämä kuva on poistettu, vai miten se tieto sit kulkeutuu siitä, että on tehty tämmöinen vinkki? Joo, eli nettivihjepalvelu, nettivinkki on poliisi, haluan korjata sen, eli nettivihjepalvelu, niin meiltä menee kaikista sellaista niin kuin laittomaksi arvioidusta materiaalista tieto poliisille. Meille lähetetään anonyymisti, suurin osa niin kuin anonyymisti lähetetyistä, niin meillähän ei ole tietoa
että kuka sen lähettää. Et sitten siellä on myös kohta, johon voi jättää yhteystiedot, ja silloin me ilmoitetaan, mitä sille tapahtuu, mitä me teemme sille niin kuin ilmoitukselle. Jos me tiedetään, kuka tämä henkilö on niin kuin faktisesti, ja lähdetään sitä selvittämään, se on hyvin harvoin meille tällaista, koska suurin osa tietenkin tästä materiaalista ei sijaitse Suomessa tietyllä tavalla, että se voi olla muiden maiden palvelimilla, niin me teemme lastensuojeluilmoituksen, että jos meillä on niinku faktista tietoa. Ja tosiaan toimitaan niinku yhteistyössä poliisin kanssa, ja silloin jos poliisihan aina arvioi viime kädessä, onko se laitonta vai ei, ja silloin poliisillakin on velvollisuus tehdä lastensuojeluilmoitus ja lähteä selvittämään. Jos sinne joku henkilö laittaa nimensä ja laittaa, että kuka kuvassa on tai näin, niin silloinhan siihen pystyy niin kuin toimimaan. Mutta paljon tarjolla esimerkiksi, jos me lähetetään sellaista niin kuin lasta loukkaavasta niin kuin meidän mielestä, joka ei ole laitonta, että siihen ei mitkään niin, kuin, niin sanotusti protokolla, niin me lähetetään tieto tästä, niin kuin, että olemme saaneet vihjeen niin kuin se lasta loukkaavasta kuvamateriaalista teidän palvelussamme, ja sitten me niin kuin kerrotaan, miksi meidän mielestä se pitäisi niin kuin poistaa, ja silloin yleensä todella usein suomalaiset palveluntarjoajat vastaavat meille, että he on niin kuin poistussa. Et se on niin kuin jollain lailla, ehkä se meidän brändi myös tekee sen, että se on, että meillä on hyvä yhteistyö, mutta aina se ei tietenkään toimi, ja joskus toimii hitaasti. Kiitos. Mä ihan näin, niin kuin, ei tarvi antaa niin kuin lopullista vastausta, mutta tässä on aika paljon meitä, jotka yrittää tarjota sekä tietoa, tukea että ohjeistusta eri tavoin eri kohderyhmille, mutta mitä sä oot mieltä itse siitä, että miten me tavoitettaisiin niitä niin kuin tavallaan haavoittuvaisimpia yksilöitä tai heidän läheisiään, niitä läheisiä, joista sä puhut, jotka saattaa jo valmiiksi olla sellaisia, että niillä ei ehkä joko tietoisesti tai muusta syystä kiinnosta se. Siinäpä on, niin kuin, jos olisi tuohon vastaus täydellinen, niin olisin varmaan perustanut bisneksen. Mutta siis niin kuin, jollain lailla niin kuin, toi on hirvittävän vaikeaa. Mä olen itse miettinyt siinä, kun on esimerkiksi oikeudenkäynneissä ollut. Ja voi olla esimerkiksi vanhemmilla niin isoja ongelmia ja haasteita, että miten sinne saataisiin sitä tietoa. Et yksi, minkä mä näen, niin tietenkin kouluissa pystytään niin kuin, antamaan niin kuin, jokaiselle lapselle tietoa, ohjeistusta ja neuvoa. Et koulut on niinku todella merkittävässä asemassa siinä. Mutta se sitten taas riippuu sitä, että kuinka moni sitten meillä on näin ikä, että osa ei ole, niin lapsethan on aika näppäriä jollain lailla, mutta sitten toisaalta se ei ole mitään diginatiiveja. Et meillä on niinku sellainen ihmeretoriikka, että me puhutaan diginatiiveiksi, että jokainen on diginatiivi. Ei meillä ole mitään diginatiiveja, meillä on lapsia. Meillä on lapsia, jotka on ehkä näppäriä tekemään jotain tällaista, mutta ne on ihan lapsia, niin ne aivot on ihan samanlaisia, kun on ollut kivikaudelta, eli ei niiden aivot ole kehittynyt yhtään sen diginatiivimmaksi, mitä muuta. He pelästyy, he säikähtää, he hämmentyy, he on, ei tiedä mitä tehdä ihan yhtä lailla kuin 50 vuotta sitten. Jollain lailla mä haluaisin sen diginatiivin niin poistaa koko sanaa. Mutta tosiaan ei ole vastaus siihen, miten me saadaan. Et totta kai niin lastensuojelulla on iso merkitys ja erilaisilla niin lasta tukee tällaisen niin palveluille, jotka tarjoaa lapsille niin kuin, no erilaista tukea esimerkiksi verkossa. Kyllä meillä suuntapalvelu on esimerkiksi sellainen, joka tällä hetkellä niin kuin avustaa sellaisia, jotka haluaa neuvoja ihan konkreettisesti, että miten voi niin tehdä mitenkin. No se on, ja siitä varmaan meillä Pelastakaa lapset osaisi paremmin sanoa, ja häneltä voi kysyä kahvilla. Mutta sitten meillä on netaripalvelu, että kyllä meillä siellä se kohderyhmä on vähän sellaista. Et keinoja pitää vaan etsiä lisää, koska he on niinku suurimmassa riskissä kuitenkin kohdata erilaisia ikäviä asioita. Kiitos paljon.